Merja, aloitetaanpa sun kanssa, kun ei ole pitkään aikaa jutusteltu. Tämä kertoo siitä, että maailma muuttuu. Me ollaan Eevan kanssa vastakkaisella puolella paneelissa. Tämä on outoa. Merja, ihan suora kysymys. Välineet, nopeus, tieto on kaikkien saatavilla tällä hetkellä. Ja voidaan sanoa, että parhaimmillaan jokainen ihminen voi olla oma mediansa. Uhka vai mahdollisuus perinteiselle medialle? No siis sehän on ihan miten sä haluat katsoa sitä asiaa. Ja mun mielestä tämä puhe tästä median murroksesta, että mä oon tämän kerran ehkä vielä käytän sitä tässä, mutta sen jälkeen mä oon itseltäni luvannut, että mä laitan sen pannaan, koska tämä uhka ja sillä uhalla niin kuin uhitteleminen niin rupeaa olemaan, että se vie meiltä niin kuin tämän koko aivokapasiteetin luovuuteen ja kaikkeen uuteen. Eli joka tapauksessa se on mahdollisuus. Meistä itsestä riippuu, minkälaisen kuopan kautta me siihen tartutaan. Entä Lilli Korpiola, miten asiantuntijat ja auktoriteetit, joksi varmaan medioita voi myös kutsua, pystyvät luovimaan tässä ajassa, jossa tuntuu, että tällaiset vertaisvaikuttajat, kaverit, mielipidevaikuttajat ovatkin niitä, joita uskotaan monesti enemmän kuin auktoriteetteja, esimerkiksi kuin mediaa? Mehän ollaan siis tämän ilmiön takana on kolme semmoista isoa ilmiöä. Yksi on medialisaatio, joka lähti sieltä kirjapainotaidosta. Nyt se on vaan siinä vaiheessa, että medialogiikka on nyt semmoisessa viidennessä tai kuudennessa isossa murroksessa. Ja perinteinen media sopeutuu siihen ihan samalla lailla kuin kansalaiset ja yritykset. Sitten siellä on toinen, joka on tämä personal mass communication. Eli nyt jokaisella on, jos sä laitat riittävän kiinnostavaa sisältöä ja sä avaat oman mediakanavan, niin sulla on sadat tuhannet. Eli tämä idea siitä, että meillä on tämä medialisaatio ja tämä henkilökohtainen joukkoviestintä. Ja sitten vielä on tämmöinen iso siirtymä, joka me nähdään nyt jo täällä Suomessa vähitellen. Siirtymä tietoyhteiskunnasta mediayhteiskuntaa, jossa se teknis-rationaalinen yhteiskuntanäkemys kääntyykin siihen, että keskiössä on ihmisten tunteet, tavikset, tarinat. Ja tämä on osa, miksi meillä tämä menee niin nopeasti läpi, on se, että meillä on tapahtunut Länsi-Euroopan nopein maalta kaupunkiin siirtyminen, jolloin nämä perinteiset verkostot on haurastunut. Ja ihmiset hakee taviksista sitä mielipidettä, ne ei enää kysy perheeltä, suvulta. Ja media on se paikka, missä me koetaan vertaisuutta, jossa me koetaan, me rakennetaan sitä, ketä me ollaan. Et mun mielestä tässä on paljon niin kuin yhteiskuntatutkimuksen näkökulmasta, paljon syvemmästä asiasta kyse kuin siitä, että me panikoidaan, että media on murroksessa, miten me pärjätään. Meidän täytyy nähdä ne syvärakenteet, mistä tässä on kysymys, ja sen jälkeen me voidaan niin kuin kiihkottomasti lähteä funtsiin, että mitä tämä tarkoittaa meidän toimialalla tai meidän bisneksessä tai valtiohallinnossa. Jukka Kurttila, sinulle tämmöinen alkulämmittelykysymys, Tom of Finland lakanat. Miten näet yrityksen kommunikaatiovallan käytön? Oliko tämä huomion hakemista vai oliko tämä samalla yritykseltä jonkinlainen kannanotto? Varmaan sekä että, ihan rehellisesti sanottuna, että sehän tuli taivaan lahjana ja 2 sekuntia sitä mietittiin, että lähdetäänkö vai ei lähetä ja lähdettiin tietenkin mukaan siihen. Mutta jos yritys on 100 vuotta liikevaihto laskenut, niin eikö siinä kohtaa olisi ihan reilu yrittää tehdä jotain? Miten omassa firmassa suhtauduttiin tavallaan vähän riskaabelinkin hankkeeseen? No joo, totta kai. Siis tuossa mun mielestä meinaa saavuta ihan mielenkiintoinen juttu siitä edellisessä paneelissa siitä pelkokeskustelusta. Et mä oon niinku huomannut sen, että yritysjohtajana itse, että mulla on sanottu, että ootpa rohkea jätkä, kun teit tuommoisen jutun. No en mä ole rohkea. Mä oon ihan tavallinen ihminen, joka pelkää kaikennäköisiä asioita. Mutta mä oon huomannut, että mä pelkään pikkusen vähemmän kuin muut. Ja tämä pelko estää useimmiten yrityksiä kommunikoimasta asioita. Ja se on niinku tosi, tosi iso juttu. Kun mä en tunnista niitä pelkoja, niin mun pitää jutella, että mitä sä oikeasti nyt siis pelkäät? Kerro nyt hemmetti mulle, kun mä en tajua edes. Ja kun niitä on lähdetty purkamaan, niin on ollut helppoa lähteä tomppaan juttuihin. Ja kyllähän se niinku, toi pelko oli valtava meidän organisaatiossa, kun me tehtiin Tom of Finland. Kyllä mä sen myönnän, että mulla oli 10 myymäläpäällikköä huoneessa, missä mä esittelin Tom of Finland lakanat, keittiötekstiilituotteet ja sitten oli hyvin hämmentävä tilaisuus siinä kohtaa. Sanoin, että jaha, että kundit on sitten seannut ihan lopullisesti, että lähdetään tekemään siis tommosia juttuja. Ja sitten mä annoin sen verran kuitenkin valinnan vapautta niille myymäläpäällikkö, että mä kysäsin, että no kuinka moni teistä haluaa ottaa nämä myyntiin sitten omaan myymälään. Niin 10 myymäläpäälliköstä 1 nosti käden ja 9 sanoi, että missään nimessä meidän alueelle ei voi myydä tuommoisia homoeroottisia tuotteita. Saako kysyä, missä päin Suomea oli tämä? Helsinki oli ainoa, joka halusi heti. Näki saman tien mahdollisuuden tässä. Mutta siinä meni 2-3 viikkoa ja kaikki myymäläpäälliköt tuli takaisin. Ja sanoi, että Herran Jumala, heitä haukutaan, kun meillä ei ole Tom of Finland tuotteita. Miksi ne on vain Helsingissä? Merja.
Joo, mä oikeastaan ottaisin tuohon pelkoon vielä kiinni siihen, että kyllä tämä rohkeus on se rohkeuden puute tavallaan, mikä meitä kyllä hirveästi painaa tässä. Että yhtenä esimerkkinä tietenkin sekin, että nyt sitten kun päätettiin pelastaa mediaa ja perustettiin Tekesiin tämmöinen innovaatiotukirahasto ja muuta, niin sieltä on niin kuin jaettu 7 miljoonaa ja siellä on niin kuin melkein 30 miljoonaa vielä jakamatta, että kun niitä ideoita ei synny. Ja se on niin kuin hirveä asia, että kuitenkin meillä kaikilla on joka päivä valtavasti ideoita, että mistä se estää, että sit oikeasti lähdet siihen rohkeasti viemään sitä eteenpäin. Että siinä on mun mielestä ehkä meillä jotain niin kuin korvien välissä. Ja tähän mielellä mä sanoisin tästä mediaroolista, että mä oon siinä todella Kirsin kanssa samaa mieltä, että se merkityksellisyyden tekeminen on se meidän niin kuin tulevaisuuden juttu tässä kaikessa hyvin niin kuin nopeassa sirpailemaisessa tiedossa. Mutta kyllä me myös eletään niin kuin tavallaan myös tämmöistä disinformaation aikaa, ja joka pitää niin kuin katsoa, että ei pelkästään hienoa informaatioaikaa. Ja musta meidän pitää katsoa sitä aika suoraan silmiin, että katsotaan nyt vaikka näitä hirveitä juttuja, mitä pyörii, ja oikeasti niin kuin sitä vanhan ajan huhumyllyä, joka lähti niin kuin kyläkaupalta liikkeelle, kun joku kertoi tiedon, ja ennen kuin se pääsi niin kuin kylälle kaikkiin taloihin, niin se oli muuttunut moneen kertaan. Niin näin tapahtuu tässä Kempeleen raiskausjutussa, näin tapahtuu rokote.fi-sivuilla, miten ihmiset suhtautuvat, että kuka on auktoriteetti sanomaan, että kannattaako lapset rokottaa vai ei, ja missä on se luotettava tieto. Mun mielestä sille tulee todella, todella iso kysyntä vielä. Ja musta siinä on positiivista se, että mä vielä haluan sanoa niin kuin myös täällä rakkaalle kilpailijalle Ylelle ja myös Hesarille, että nämä luotettavuustutkimukset ja myöskin meidän katsominen ja kävijätutkimukset osoittaa, että media kuitenkin voi niin kuin käyttäjiensä näkökulmasta hyvin. Se on sitten eri asia, että jostain syystä tämä markkinatalous ei halua uskoa siihen, eikä luota siihen, eikä lähde niin kuin hakemaan siitä sitä ansaintalogiikkaa, mutta ihmiset meillä on. Ihan nopeasti Meri haluaa vaan kysyä, että tuntuuko, että alalla itselläänkin on vähän tämmöinen uskon puute, että aina kun puhutaan vaan siitä kurjuudesta, vaikka sanoit, että paljon hyvää tapahtuu myös median. Eli median oma niin kuin identiteetti on murroksessa ja vähän hukassa. No varmaan se on just sitä, että tietyllä tavalla, ja sitten, että toimittaja ammatista, joka ennen oli tällainen, että sä olit niin kuin, mitä nyt tykkäät, kuitenkin aika lähellä vallanpitäjiä, joskus monien mielestä liian lähellä. Sulla oli vaikutusvaltaa sitä kautta, aika hyvin palkattu ammatti, pitkät työsuhteet. Nyt sulla on tullut tämä, niin kuin on mennyt pois, susta on tullut pätkätyö, ammatti, hyvin epävarma ja muuta. Sehän muuttaa myös sitä niin kuin tunnelmaa siellä koko niin kuin tiedotuskentässä, ja se kannattaa niin kuin huomioida, että meillä ajatellaan varmaan, että lasi on puoliksi tyhjä koko ajan. Kaksi huomiota tähän. Noin, niin jos katsotaan vähän tutkimuksen näkökulmasta. Mä oon yhdellä jalalla tutkija ja toisella tietokirjailija ja kolmanna. Mä teen sitä samaa duunia kuin Ellun kanssa. Käytännössä näen niitä organisaatioita. Toi pelko, mä oon sitä funtsinut ihan hirveästi sen jälkeen, kun mä palasin Suomeen. Ja mä oon tullut siihen tulokseen, että kun me katsotaan sitä, niin kysymyksessä on negatiivinen sisäryhmäidentiteetti suomalaisilla. Ja tää on esimerkiksi 187 maata pannaan rinnakkain. Ja sitten, että Suomi on mun mielestä viidenneksi paras Hesarin artikkelissa englannin osaajana, mutta uutisoidaan, että Suomi on huonoin pohjoismaista. Eli negatiivinen sisäryhmäidentiteetti toimii niin, että me kategorisoidaan itseämme negatioiden kautta. Ja tämä on niin kuin meidän kulttuurinen käsikirjoitus verrattuna esimerkiksi ruotsalaisiin, joilla on positiivinen sisäryhmäidentiteetti. Media on osaltaan tuottamassa tätä, koska tämä on se diskurssi, joka myy sen takia, että uutisen objektiiviset kriteerit 11 Yleisradio laissa olevaa ovat muuttuneet negatiivisuus, uutuus ja yllättävyys. Tämä on nyt semmoinen diskurssiivinen tila, ja tämä pelko tekee sen, että sen juurena on tämä negatiivinen sisäryhmäidentiteetti, jolla on Suomessa satojen vuosien historiallisen niin kuin position tuottama tila. Mä itse tällä hetkellä, mun iso juttu tänä vuonna on se, että mä yritän saada organisaatioita, julkishallinnossa, erilaisia toimijoita yritysmaailmassa tajumaan, että kun me saadaan kiinni tästä negatiivisesta sisäryhmäidentiteetistä, me aletaan tuottaa toisenlaista diskurssia, me aletaan uskaltaa ja pelko väistyy. Tämä on isoin juttu. Tämä pelon väistyminen, lamaantuminen ja sellainen jotenkin niin, että me vaan dissataan itteemme ja muita. Jukka, miten näet nyt yritysten roolin tällaisessa kommunikaatiovallan ajassa? Jos ajattelet omaa työtäsi, niin kuinka iso osa siitä on kommunikaatiota tai viestintää? Onko se sivutuote vai se pääasia? No itse asiassa musta tuntuu, että se iso juttu, noin vuosi sitten ostettiin Finlayson, niin ensimmäinen asia, mitä mä vanhana mainosmena tein, mä puolitin tuon mainospudjetin heti. Koska mä jotenkin en ole koskaan uskonut semmoisen... Ihan niin kuin... kiva, kiitos vaan. Joo, sorry, se ei.
Mutta se tuntui niin turhalta tapetoida niitä lehtiä ja kaikkia näitä mitättömillä mainoksilla, kun jotenkin musta tuntui, että meillä oli käsissämme yritys, jolla on mahtava historia, mahtava tarina, mahtava ikään kuin ydin. Ja me haluttiin alkaa käsillämme tekemään asioita mieluummin, jotka muuttuu kommunikaatioksi ja ottaa kantaa. Se, mikä tuntuu suomalaisiin yrityksiin erottava muun maailman yritykset, on ennen kaikkea se, että meidän johtajat ei uskalla olla asioista mitään mieltä ja ottaa kantaa. Esimerkiksi inhimilliseen elämään liittyviä asioita, niin me päätettiin, että me aletaan olemaan semmoinen yritys vaan, joka... Koska meillä on se etu verrattuna moneen muuhun yritykseen, meillä on omistajat, on operatiivinen johto. Meillä on käytännössä hallitus, toimiva johto joka päivä paikalla. Niin jotenkin se tuli kauhean luontavasti, että näin me ajatellaan elämästä, ja nämä siirtyy myös sitten Finlaysonin ikään kuin arvoiksi. Niin meillä se on, hienoa termiä kommunikaatiovalta niinkään ymmärrä, mutta... Se, mitä me tehdään, niin se on meidän kommunikaatiota. Me puhutaan siitä ja se viestintä on ikään kuin meidän hallussa koko aika tässä suhteessa. Että me halutaan kertoa itse niitä asioita ulospäin. Ja jos meillä oli joskus joku viestintäosasto, niin se lopetettiin siis samassa rytäkässä sitten. Että. Otetaan tähän vielä nopeat kommentit Jukan ajatuksista Merjalta ja Lililtä ja sitten aika rientää ja mennään eteenpäin. Mä oikeastaan nopeasti haluaisin sanoa tähän negatiivisuuteen, että mä toki niin kuin suomalaisena tunnistan tämän piirteen meissä varmaan kaikissa, mutta mä ajattelen kyllä niin, että mä en niin kuin tavallaan itselleni ota sitä, että me ollaan lähdetty tähän ratkaisukeskeiseen journalismiin aika kauan, meillä on ollut nuorten hyväksi hankkeita ja käytännössä vain hullu oli perustamassa Suomi-areenaa 10 vuotta sitten, että tämmöinen niin kuin kesäkeskustelutapahtuma kannattaa tehdä Poriin ja siellä on 1-2-60 000 ihmistä ja siitä lähtee niin kuin valtava vyöry. Että kyllä se niin kuin vaatii tiettyä tämmöisiä asioita ja tämmöistä positiivista lähtökohtaa ja uskoa. Ja mä haluan uskoa siihen vieläkin. Mua vaan niin kuin, tiedättekö, nyt mua vaan painaa tässä, että mä kuitenkin, mulla on semmoinen tunne, että tämä niin kuin Suomi on jossain semmoisessa upotustilassa nyt ja katsoo näitä viime aikojen uutisia tässä ja muuta, että me ei osata kuin riidellä ja siitä ja riidellään rahasta, joka ei ole edes omaa, että velkapotti nousi eilen yli 100 miljardia ja muuta. Että tämä on niin kuin semmoinen, että tässä pitäisi jotain tehdä. Kysymykseen kommunikaatiovallasta. Jos me katsotaan tutkimuksen näkökulmasta, niin arabikevät oli käännekohta, jossa poliittisen viestinnän pelisäännöt muuttui. Sosiaalisesta mediasta, henkilökohtaisesta joukkoviestinnästä tuli takaportti ohi valtavirta median. Se alkoi sieltä poliittisesta viestinnästä, nyt se on tullut sinne niin kuin Finlaysonissa yritysten maailmaan. Eli poliittisen viestinnän pelisäännöt, organisaatioiden viestinnän pelisäännöt on muuttumassa tämän medialisaation ja uuden medialogiikan myötä. Tämä on ihan mieletön mahdollisuus ja nyt halvautumisen tila sen sijaan lähdetään liikkeelle, mutta mä oon ihan samaa mieltä susta siitä, että kuitenkin iso kysymys Suomessa on tämä iso suomalaisten kollektiivinen tunne, se missä me eletään. Ja siihen meidän täytyy saada nyt joku iso muutos tai me todella upotaan. Joo, eikä tämä hieno keissi halpuuttamisestakaan olisi onnistunut ilman mediaa. Voisin kertoa siitä tarkemmin ette jossain tilanteessa. Ette ole paha. Te olette tosi tärkeä, te ette ole paha. Tämä on ihan hirveet. Ei, mutta mä vaan kerron, että tavallaan tämä ei onnistu ihan pelkällä ei. Nimenomaan. Että ja se digitaalinen julkisuus muodostuu sosiaalisesta mediasta, henkilökohtaisesta joukkoviestinnästä ja valtavirta mediasta yhdessä. Se on digitaalinen julkisuus, ei joko tai. Hyvä, kiitos. Nyt on pakko panna poikki. Aika menee eteenpäin kiivasti. Ja Tuomas, ota yleisökysymys vielä. Kiitos teille. Kiitos. Täällä. Niin ottakaa vielä sen verran. Terve. Mä oon Elina Yrjölä, mediayrittäjä. Arabikevästä Lili puhuit ja siitä, että kuinka valta siirtyy kansalaisille sosiaalisessa mediassa, ja näin varmaan onkin, ja se on hienoa. Mutta arabikevästä tiedetään myöskin, että eihän se demokratisoitumiskehitys sit loppujen lopuksi oikeastaan missään lähtenyt menemään. Missä määrin tämä mahtaa olla vähän näennäistä somekuohunnan valta? No, ihan lyhyt kommentti siihen, vaikkei mikki toimiskaan. Se on sitten mun tutkimuksen alaan, mutta se liittyy siihen, että jos kansalaisyhteiskunta on riittävän vahva, silloin saadaan näistä mediatapahtumista kanavoitua todellisia liikkeitä. Ja se on se mun huuto, kun Suomessa on maailman paras kansalaisyhteiskunnan infrastruktuuri. Ja se, että siellä missä kansalaisyhteiskunta on näin pieni, niin vaikka kuinka paljon ohittaisit vallanpitäjät, niin ne ottaa takaisin sen tilan. Sen takia tällä hetkellä meillä on järjestöjen momentum, kansalaisyhteiskunnan momentum. Niiden pitäisi vaan tajuta, että meillä on fyrkkaa enemmän kuin muualla, ja nyt niiden pitäisi herätä tajumaan, että he on osa tätä kokonaisuutta, missä me eletään, eikä siellä omassa siilossaan. Mutta se on toinen tarina. Siiloista ulos. No niin.
Kiitos teille.